Ei. Vittu, mä hukkasin sen. Vittu, kun on kaukana. Lähemmäs. Kannattaa varoa. Se on liian lähellä. Vittu, kun enää kärpäsen paska perkele ruudussa. Kun pistää liian iso. No niin. Vittu on trimmit ihan päin vittu. Laskeutumisesta tulee ihan tuskaa saatana. Saatana tommosia äkkikäännöksiä. Wow. Vittu. Nostan trimmit kohdalla. Vittu, tää on hankalaa tää zoomauksen kanssa mennä. Olisikohan pitänyt vähän treenata sitä ensin. Mihin se katos? Noniin. Oh fuck, tulee suoraan kohti. Vittu se nousee vielä. Joo, sehän se. Mikä se kantomatka? Onhan tää pari metriä aina. No niin. Ja vittua. Heitti niin vitun sumeeksi. Joo, ei se saa tarkentaa aina. Terveistä joo. Vittu. No niin, mihin vittuun se nyt kato. Morjes vittu. Oliko vähän turhan kovat boosterit? Oi. On muuten vähän hankala tällä kuvata ekaa kertaa. On se varmaan jo liikkuvan kohdalla. Mm. Lähtee vasemmasta. Nyt on aika suora. Etenkin kun sä teet tommosia saatana äkkikäännöksiä. Sitten kun pitää zoomata, niin just näin vittu, missä mennään. Nyt kannattaa varmaan, mä koitan laskeutua. Varo. Damn! Me kuvataan äkkiä, eli ei kuvaa. Siellä se on puskassa.